Action! Janon tietotoimiston uutisista hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Sitten on pohjoismainen akateeminen pöytäjuhla, jossa syödään, lauletaan juomalauluja ja pidetään puheita sekä joissain tapauksissa myös seurataan ohjelmaa. Sitsien pitoa eli sitsaamista harrastavat korkeakouluopiskelijat. Sitseillä on yleensä teema tai aihe. Sitsien alkuperästä ei ole varmuutta. Yhden arvion mukaan perinne olisi lähtenyt liikkeelle brittiläisestä ratsuväkijoukosta, jossa raskaiden työpäivien jälkeen olisi syöty ja juotu. Sieltä tapaa olisi tullut Ruotsiin ja sitä kautta Suomeen. Sitseillä nautitaan 3 ruokalajin illallinen, jonka päätteeksi tarjoillaan kahvi ja jalluryyppy sekä punssia tai punssia. Tavoissa on kuitenkin eroja. Joskus tarjolla on vain pääruoka salaatin kerran. Puheiden ja laulujen päätteeksi yleensä nostetaan malja, joko snapsia tai viiniä. Laulusta riippuen lasi joko tyhjennetään yhdellä kertaa tai siitä vain siemaistaan. Maljaa kohlotetaan ensin oman pöytäseuralaisen kanssa. Miehet oikealle ja naiset vasemmalle. Seuraavaksi toiselle puolelle ja lopuksi vastapäätä istuvan kanssa. Laulamiseen liittyen sanotaan, että jos pääruoka on syötäessä vielä lämmintä, sitsien laulujohtaja ei ole hoitanut hommaansa. Sitsien pukeutumisohje vaihtelee. Vittu miten hyvin meni taas. No tuo voi leikata tuossa välissä jatkaa uudestaan sekin välitauko. Mä niinku pokkomettaa tuossa Samsilla se vittu ja pyörimään, että ei saatana. Nyt meni kyllä aivan